Hei, minä olen Riin. Tänään ollaan täällä Kymisän jokituvalla Kouvolassa tapaamassa Riitan. Riita on 70-vuotias elämysmatkailuyrittäjä. Hänen päivä alkaa tosi ajoissa aamuisin. Hän herää, laittaa eväät, raahaa kaiken tarvittavan tähän jokituvalle, tarjoaa asiakkaille ihania elämyksiä ja päivän päättäksi siivoo ja järjestellä paikkoja ennen kuin pääsee kotiin lepäämään. Kiva Riita olla täällä. Mistä sinä saat voimaa kaikkeen tähän? No hei Riin, tosi ihana, että tulit tapaamaan minua. Mun juuret on täällä Kymenlaaksossa, Kymijoen varrella ja maisemissa. Ja minulla on ollut aina sellainen luonnonlapsi. Olen mielellään liikkunut luonnossa ihan lapsesta lähtien ja sitten retkeillyt eri puolilla. Ja kun olin tuolla maailmalla parikymmentä vuotta ulkomailla kiireisessä pississä maailmassa, niin palasin sitten sieltä kotiin tänne kotiseudulle, niin mulle tuli sellainen kuningasajatus, että miten voisin tarjota toisille ihmisille luonnon rauhaa ja vapauden tunnetta ja mahdollisuutta tuntea, että voi olla oma itsensä. Joo. Ja ne on huomannut, että ne, jotka on tullut mun veneretkille, niin ne nauttii siitä yhdessäolosta. Ja se on minulle tosi suuri ilo ja on niin hyvin tärkeää, että me tunnetaan, että me ollaan osa luontoa ja osataan löytää kaikin aistein erilaisia rikkauksia elämälle. Joo, mitä sen Kymijoen historiasta? No Kymijoen historia on tosi mielenkiintoinen. Se on iso osa Suomen historiaa ja voin sanoa, että sieltä löytyy paljon kuunneltavaa ja kun tulet retkille, niin voit myös kokea sitä. Mukavaa. Onko sulla myös ruokailu? Kyllä joo, minä voin retkillä ensin tuolla veneessä tarjoan sellaiset leivät, retkileivät. Ja sitten kun me palataan takaisin tänne jokituville, niin sytytetään nuotio ja keitetään nuotiokahvit ja sen kanssa on sitten sellaista lumpeavalkoista kakkua ja se on ollut kaikkien lemmikki ja hyvin maistuvaa. Mutta voin myös tarjota ihan ruokakokonaisuuksia toiveiden mukaan. Oikein paljon tervetuloa mun tervantuoksuisille puuveneretkille Kymijoelle. Kiitos Riitta. Ja jos teillä on kokemuksia Riitan veneilymatkoista, antakaa mulle siitä kommenteissa tietoa. Olisi tosi ihanaa kuulla teidän kokemuksia. Kiitos, subscribe!